Mä lupasin sille niin, että 2 levyä niin hakiaisiksi. No katsotaan nyt, mä en osaa sanoa mitään vittu. Mutta just tätä pidät mut kartalla. Joo. Missä mennään. Että... Totta kai. Voinut vaan kyhnää multa vaan niinku Ai mitä kyhnää? Sama hinta, mikä Joo, itse ei tietenkään. Siis aina kun mie haen jotain, niin se tulee sellaisena kuin mie sen saan. Mie en rupee mitään kikkailemaan, en yhtään. Sitten me annan kaikki, jos me jotain saa hakia, sit saa, mutta jos ei saa, niin voi. Niin kyllä mie aina muistan. Ei hätää. En mie mikään peluri ole, vittu niinku joku vittu. Niin maksaisin sulle 10 salatkasta, saa siitä 8. Sitten mä heitän Heinälle vähäsen ja mamalle vähäsen. Minusta se oli törkeetä, kun se oli... Ei tarkoitus mitään voittoa niinku. Niin, kyllä minä ymmärrän. Vaan pitää sitä yllä sitä järjestelmää. Kyllä minä tiedän mitä se tarkoittaa. Ja sitten, no en mä tiedä mitä mieltä olisit tästä, mutta tiedätkö sä, No. samalla mä niinku vartioisin vähän sun selkää. Joo. Että sä ostat noi pentsat, niin sanotaan, että ne on puoliksi meidän, vaikka ne ei oo. Joo, eikä tarvii edes sanoa. Kukaan ei yritä tulla sun, kun se tietää, että siitä on... Ei Niin, mutta kun tää on vaan sellainen varmistus, niin, kyllä minä tiedän mitä se tarkoittaa. Ei mitään, että... Ei minulle mikään Aleksikaan tuu koputtelee ovea ikinä. Ei oo koskaan tullut. Mie en... Mikä tilanne sulla on hädänkaan? No se en Mitä mä tiedä. en vaan tuossa vaan... Ei mitään. En mie jaksa valittaa sit, minulla on selustaa tässä kuitenkin. Jos jotain kikkaa... Mitä se sulta niinku vaati? En mie tiedä, se sanoi, että jos et maksa kuukaudessa, se tappaa minut. En mie tiedä paljon pitäis maksaa. Se jätti minulle vittu sähköpyörä kämpille. Mie vittu ootin, sitä ikinä näkynyt. Se ei koskaan soittanut se perään, mie sain häädö sieltä vittu, no mistä se sit menee. Mä vaan just niinku mietin, että vaikka kuinka vituttaa, mutta mä ajattelin, että heittäisit vaikka joku sen 10. Niin Sille. Sanot, että Mie ei vittu. pitäis maksaa, mutta No ei anna mitään. Jussillekin maksoi velat. niin, jos tulee tämmönen Joo, juttu, niin sanot, että sit on puolet mun. Ei sano. Niin mä tiedän, että mä oon kartalla sitten. Joo, ei sit oo hätää. Mutta mä painan heti sitten tonne ja vasta sit sä rupee kiristää. Niinpä. Niinku, ei puhuta mitään, niin se on kaikista helpoin. Niin mä vaan niinku backuppia. Niin, kyllä minä tiedän. Se on ihan hyvä sanoa tolleen. Mut kyllä minä uskon. Siis minulla on ollut niin monta kertaa hommat tuolla. Ei kukaan ei oo saanut tietää. Ei minukään pyöri mikään Miia tai vittu tällaista lapinasta. Niin, mutta porukka saa tietää, että jos sulla... Tiedätkö sä, kun paljon se... lisääntyy. Jep. Mutta mä just kun ehdotan, että mulla on omat intressit. Kyllä minä tiedän. Tiedän. Ihan hyvä ottaa asia puheeksi, niin ei tapahdu mitään jänniä. Kaikki nämä muut mä tunnen mä hädänkin, mutta... You know. Tai et heitä, mutta... Nee. Kun mä totesin, että muutama kinttiä joskus enempää Nee. Ottaakin ne Ei, minä saa 2 nappia. Minä saa 2 nappia siitä. Minä vaan halusin eroa siitä. Palaa. Ei, koskaan ei saanut puhelin, koskaan ei saanut vittu summeri. Se oli monta kuukautta siellä. Se vittu iso pyörä, minun kämpäs vielä tilaa vittu. Se oli tosi vittumasta ollut saatana. Sitten sen piti katsoa, minä sain maksari Prismaa.
vaatteisiin. Joo. Me ostin sille uudet vaatekerran sille maksarille, piti saada sitä ja tätä ottaa mitään saanut. No siis oot tänään kuluttiin tälläkaan toi. Silloin mä asun täällä yleensä toisen kerran. Niin. Mä heitin siellä 2 niinku palaa. Kun piti saada lätkää, täällä telaketjuja ei lätkää, mutta telaketjuja. Vois mennä sisälle, niin voisi katsoa vähän pentsoja. Nyt mä haluan nopeasti niitä. Vai mitä? Voisitko sä pystyä? Joo. Euroa mulle. Joo, ei ongelma. Olisitko käynyt penkkillä huomenna? Sä on hakea sun pussikortti. Joo, onnistuu. Ei ongelma. Tää myös johonkin liikkua. Mä voin lainata Niin. sulle ja... Mulla suoli niin sekaisin tossa, että ihan... Pulsua. Ei Ja mennä haittaa, sisään. että en mä oo lainannut sitä pussikorttia. Niin joo. Mitä tämmöinen saatana viestin selvinnyt kohta? Tuu meitsille. Katsotaan kohta. Mitä? Kyllä näkee nää. Joo. Mitä? Joo, hyvä. Sait lyötyä itse. Mitkä pölli nyt? Joo. Niin. Sama. Ei mitään. Sulla oli polkana kaupungissa ja Niin joo. Jep. Mitä lampakko on? joo. Se oli hyvä, kun ne työmiehet nosti mun oven paikalta, kun ne laittoi sitä mattoja. Ja siis silloin vielä, kun silloin myöhemmin. Ei saatana. Oliko meidän varmaan pitää tosittaa, että sitä ei enää päästetä. Nyt tässä. Miten mä päivänä oikein suomaan eroit punaisi paata. Niin kuin mä pohtikin, kun mä tein kyllä aikaa vaahanta koittaa. Toivoisin tilanne sisällä. Niin sitten lähtee. Mä oon päästänyt. Mutta nautin sitten. Päästään sen paskapyksen. Siihenkin mä oon oikeesti pitää. Mikä on myös pelkää. Pakkaat. Kyllä, mä siitä niinku